Viime videossa mä kerroin, että Suomen luonto ja erityisesti havumetsät on mulle tosi tärkeitä. On yleistä, että suomalaiset rakastaa metsiä ja olla metsässä. Tässä videossa mä kerron vähän, että miksi me rakastetaan metsiä niin paljon. Moi, mä oon Noora ja mun videoissa mä puhun suomen puhekieltä hitaasti ja selkeästi, että sä voit oppia lisää suomea. Me sanotaan, että me suomalaiset ollaan metsäkansaa. Metsät on meille luonnollisesti tärkeitä, koska Suomessa on niitä niin paljon. Suomessa taitaa olla eniten metsiä Euroopassa ja ne on aina tarjonnut meille ruokaa ja suojaa. Ne on ollut erityisen tärkeitä siksi, että meidän pohjoisen ilmaston ja karun maaperän takia maanviljelys on ollut aika haastavaa. Eli metsät on tehnyt elämän Suomessa mahdolliseksi. Vaikka me ei enää olla samalla tavalla riippuvaisia metsästä, niin edelleen sinne mennään rauhoittumaan, keräämään sieniä ja marjoja, liikkumaan esimerkiksi lenkille tai vaeltamaan ja ihan vaan olemaan. Meillä suomalaisilla on aina ollut erityinen luontosuhde, vaikkakin nykyään kun suurin osa ihmisistä asuu kaupungeissa, niin se on vuosien aikana muuttunut paljon, mutta silti iso osa suomalaisista arvostaa metsiä ja tykkää viettää niissä aikaa. Tosi moni meistä on pienenä eli skidinä leikkinyt ainakin jonkin verran metsässä. Ja toiset meistä, niin kuin mä, ollaan vietetty metsässä eli metässä iso osa meidän lapsuudesta. Mä kasvoin sellaisessa paikassa, jossa on kaunis vanha metsä, jossa mä aina leikin joko yksin tai mun sisarusten tai kavereiden kanssa. Mä rakastin kiipeillä puissa ja katsella maailman menoa puiden oksilta.
Tai maata sammaleella ja katella korkeiden puiden latvoja ja yli lentäviä lintuja. Mun lapsuuden metsässä on myös mulle tosi rakas kivi, jota mä edelleen käyn joskus moikkaamassa, kun mä käyn Joensuussa. Mulla oli lapsena ja on edelleen aina tosi turvallinen ja rauhallinen olo metsässä. Suomalaisissa metsissä on myös tosi erityinen tunnelma, eli fiilis, ja mun on helppo ymmärtää, että miten ihmiset entisaikoina koki luonnossa paljon yliluonnollista, niin kuin esimerkiksi tonttuja, peikkoja, haltioita ja maahisia. Tykkäät sä viettää aikaa metsässä ja onko sulla lempimetsää? Entä oot sä koskaan käynyt Suomessa metsässä ja miltä susta tuntui siellä? Kerro sun metsäkokemuksista kommenteissa. Kiva kun katsoit tämän viikon videon. Nähdään pian.